Näinhän tänne tullaan komiasti. Autolla tai kävellen tai mopolla tai pyörällä. Tälle alkaa hahmottua. Tuolla näkyy pentinpenkki, maakellari, kukkamaita, ruusuaitaa, luomupuuta ja rento nomppupuu. Tuollakin on hieno liljoja ja mitä nuo. Tuossa on entinen rooppi. Sinne on pantu puutarhajätteitä. Tulee hieno vielä. Tuolla on ullan töpötyksiä. No. Siellä on buuden. Nuo roskat häipyy tosta tänään. Tuolla on se kasvi, jota mä en tiedä mikä sen nimi on. Tuolla me oltiin eilen. Zoomataan vähän sinne. Tuota peltiä voisi vähän peltisaksilla leikata nuo reunat. Ne on piippuun asti. No. Meri näkyy kivasti, kun on raivattu tuolta vähän. Kottikärry nyt pilaa vähän tässä. Tuossa on se pentin penkki. Tulee taas liian painava video mun tietokoneelle, mutta niin. Tää mennä vaan. Tässä on näitä uusia pengerryksiä ja niin hirveästi kasveja. Tuossa on maksaruohon tapasta. Pensseliä, partasutia, akilleja, sammanleimua, vuokkoja. Noita mä en tiedä mitä ne on. Täällä on kans vuokkoja. Idän unikko. Olvon siinä pieni. Syreeniä on karsittu reippaasti. Floksioita siinä. Renton perunat. Täällä on Rittarikannus, Riddarsporre. Mennään tonne. Me ollaan tuomen alla. Ui, vaikea kävellä. Tuosta olla hermostu kerran. Siitä tulee hyvä. Siihen voi laittaa joku kauniin ison kukan tai pensa. Käytävää. Pitää ehkä vähän laittaa. Tämmöstä. Tulee vielä hieno.